siellä nyt on Pärsinen sisällä, Okkonen ulkona. Antakaa anteeksi, kun sanon vähän tasalla, koska se on tuttu auto, mutta yritetään pitää Okkonen mielessä. Okkonen, Pärsinen oli jo siinä vähän tukemassa keulaa sinne sisälle, mutta ei ihan päässyt. Viime vuonna tiedonkeruusta katseltiin, niin 120 kilometriä tunnissa oli keskinopeus. Ja 150 parhaimmillaan mentiin tuolla takasuoralla. Sitten avautuu maalisuora ja Pärsinen hakee vielä siellä. Thank you.
toisin päin, koska niitä lähtee ulkoa hakemaan, saa hyvän vauhdin sieltä, mutta Anso ahdistaa sieltä, ottaa tilaa pois Koskiniemeltä, ja Koskiniemi joutuu tällä hetkellä tyytymään sitten kakkosviulun soittoon, mutta hakee sieltä sisältä, menee sinne hyökkää, tekee rajun hyökkäyksen sinne sisälle, ja Koskiniemi, hän on tuttu kaveri, hän on tottunut driftingissä ajamaan poski poskessa ja aivan kierrykkeen. Laakso ja pitää siinä paikkansa ja kuntoon, mutta nyt on
sitten nyt on kova isku päällä siellä sitten Okkonen lähtee haastamaan Jokista. Jokista siinä Jokinen sai Okkonen vähän kuin nukahti tuohon lähtöön. Ja sitten Jokinen sai. Ja armoton taistelun käynnissä mennään kakkoskaarteeseen ja nyt joutuu pikkusen siinä heiluttamaan valkoista lippua sitten Jokinen ja Okkonen pääsee sinne huikahtamaan edelle, mutta ihan Jokinen vielä sanonut viimeistä sanaa tässä hommassa, vaan tulee sinne imuun ja lähtee vääntämään Okkoselle paikka. Saatiin tiedot, että
Nyt tulee siellä sitten Takala ja Backlund ottavat yhteen. Ja Backlund pyörähtää. Takala pääsee sieltä jatkamaan. Ei anta nyt kyllä tuumaakaan periksi siinä. Ja ajaa siellä saalistaa koko ajan. Ja tulee lähelle. Nyt mennään kakkoskaarteeseen. Mennään viimeiseen kaarteeseen. Ja Backlund tulee sinne Takalan iholle. Mutta Takala pitää edelleen sieltä pitää pintansa. Ja pystyy pitämään Backlundin takanaan. Koivu ottaa tästä lähtövoiton vai pystyykö? Okkonen nyt lähtee Backlund sinne väliin, haastaa sinne Koivua. Siinä menee Okkonen hyvin tuossa edellä, mutta sieltä pystyy kyllä Backlund haki nokkelasti sinne väliin. Siellä oli pieni reikä, mutta Pärssinen tulee kärjessä. Sitten haetaan toista. Siinä tuon etäisyyden turvallisena ja ruutulippu heiluu ja Forssan kisan voittaja on Aleksi Pärssinen kakkoseksi Tallilaakso kolmanneksi Juhan Isula neljänneksi Okkonen Simon Backlund ja Mika Koivu.